Suunnittelijana tai asentajana kohtaat päivittäin haasteita. Asiakkaat haluavat valaistusjärjestelmien täyttävän useita tarpeita, kuten edistävän terveyttä sekä olevan ympäristöystävällisiä, energiatehokkaita, kustannustehokkaita, tulevaisuuden kestäviä, joustavia, vähän huoltoa vaativia ja helppokäyttöisiä. Esyluxin DALI 2 teollisuusstandardin mukaisen hajautetun ja koko monitilatoimiston kattavan valaistuksen ohjauksen ansiosta tämä kaikki on mahdollista. Ohjattava APC-läsnäoloilmaisin ja siihen yhdistetty BMS-läsnäoloilmaisin syöttölaitteena ovat helppoja asentaa ja ottaa käyttöön sovelluksen avulla. Compact-sarjan APC-läsnäoloilmaisimissa on kaksisuuntainen Bluetooth-yhteys ja kiinteä väyläjännitesyöttö. Ne ovat ihanteelliset välikattoihin ja ne voidaan asentaa ilman lisätarvikkeita. Alaslaskettuja kattoja varten tarvitset vain tavallisen poranterän. Esyluxin APC-läsnäoloilmaisimet ohjaavat jopa 16 ryhmää ja 64 käyttölaitetta. Lisäksi käytössä on läsnäolon ja päivänvalon mukaan muuttuva vakiovalonsäätö ja jopa 16 valaistustilaa. Korkeampaan varustelutasoon kuuluu esimerkiksi Human Centric Lighting, aikatoiminnot ja joukkotoiminto. Esy-app-asetusten muokkaaminen asennuksen jälkeen on helppoa. Seuraamalla näitä 5 yksinkertaista vaihetta näet, miten ratkaisumme asennetaan ja ohjelmoidaan. Ensiksi suunnittelu ja valmistelu. Oletetaan, että sinun täytyy asentaa yrityksen toimiston valaistus. Se onnistuu kyllä. Asiakkaalla on kuitenkin erityistoiveita. Alueen 1 eli asiakaspalvelun vaatimukset ovat erilaiset kuin alueella 5 eli kokoushuoneessa. Kullakin alueella on omat erityispiirteet, jotka asiakas haluaa huomioitavan. Esyluxin avulla tämäkin onnistuu. Valitse ensin ilmaisimien sijainnit. Yksi APC-läsnäoloilmaisin riittää koko alueen valvontaan. Jaa sitten käyttölaitteet ryhmiin vaatimusten mukaisesti. Sitten seuraa toinen vaihe. Nopea käyttöönotto, Esy-app. Esy-app on saatavilla Android- ja iOS-käyttöjärjestelmille. Lataa sovellus ja ota Bluetooth sekä GPS käyttöön. Salli myös kameran käyttö, jotta tuotteet voidaan tunnistaa nopeasti. Tämän voi tehdä avainsanahaun ja tuotenumeron perusteella tai skannaamalla kameralla. Siinä kaikki. Ohjattu asennus auttaa sinua määrittämään järjestelmän nopeasti ja helposti. Kun muodostat yhteyden, ohjattu asennus hakee ilmaisimien tiedot langattomasti ja voit aloittaa osoittamisen. Nyt voit luoda ja nimetä eri ryhmiä suunnitelmasi mukaan. Määritä sitten osallistujat ryhmiin. Ja valitse kunkin ryhmän käyttötila. Valmista tuli. Tämän jälkeen voit määrittää ryhmät erikseen tarpeen mukaan. Ja esimerkiksi säätää kunkin liikeilmaisimen herkkyyttä. Tai säätää ryhmän parametreja erikseen. Nyt voit määrittää ryhmät asiakkaan haluamalla tavalla. Esy-sovelluksella voit määrittää ne yksityiskohtaisesti. Myös silloin, kun halutaan esimerkiksi jälkihehkun ja opastevalon kaltaisia toimintoja.
Lisäksi ryhmien vaihtaminen sujuu joustavasti. Jos esimerkiksi teet siirrettävällä tilannejakajalla varustetun neuvotteluhuoneen, tarvitset erilaisia esiasetuksia, riippuen siitä, onko tilannejakaja suljettu vai auki. Tätä varten huoneen molemmissa puoliskoissa olevat laitteet määritellään ryhmiin 7 ja 8 ja kaikki laitteet ryhmään 9 samanaikaisesti. Kun tilanjakaja on suljettu, ryhmät 7 ja 8 aktivoituvat ja ilmaisimet toimivat itsenäisesti. Tilanjakajan poistaminen aktivoi ryhmän 9 ja ilmaisimet toimivat jälleen yhdessä. Esy-app voidaan määrittää myös valaistustiloja yksinkertaisesti. Tätä varten tarkastelemme aluetta 4 eli ohjaushuonetta. Voit määrittää erilaisia kokoonpanoja valaistustilat välilehdellä. Luo uusi valaistustila ja määritä ryhmät. Tässä tapauksessa ryhmät 5 ja 6. Suunnittele sitten valaistustila esimerkiksi täysi valoteho keskittymistä vaativaan työskentelyyn. Kaikkia asetuksia voi muuttaa milloin tahansa asennuksen jälkeen. Jos haluat muuttaa ryhmien koostumusta myöhemmin, siirry kohtaan ryhmien muodostaminen tai vaihtoehtoisesti kohtaan laitteiden määritys. Tässä voit muuttaa kunkin yksittäisen laitteen asetuksia tai lisätä laitteen muihin ryhmiin. APC- ja BMS-ilmaisimien sekä Esy-appin avulla olet hyvin valmistautunut kaikkiin haasteisiin. Helppo asentaa ja mukauttaa. Ihanteellinen ratkaisu ryhmien valaistuksen ohjaukseen koko monitoimitilassa. Lataa maksuton Esy-app ja kokeile itse. Käy myös verkkosivuillamme. Esylux. Älykkäiden automaatio- ja valaistusratkaisujen kumppanisiin.